Kävi. Anna. Ladataan uusi satsi. Tehdään tervaten. Mitä sä nyt sitten jatkoja? Isompi häijä. Jäätemperälle kaikki. Painekattila. Niin. Ei ole niin kallista asiaa. Niin, mutta siis mihin sä... Sitähän se on ollut koko ajan, siis millä sä teet sitä häijää. Meinaatko sä laittaa tuo jäätemperälle? Joo. Kyllä sun pitää nyt Karjuvalle soittaa. Se vähän epäilyy. Mä näin sen heille. Niitä on kuule Rami aika monta kuule, jotka tätä tehdään. Niin, no. Appiukosta lähtien kaikki on epäilyjä. Tämä oli kyllä todellinen kliimakko, tämä ruohonlahtari. Kuinka siinä puut voi olla noin paljon tuollaista näköistä? Kuivat puut. Niin. Joo. Saiko sä sitä kuvaa? Oikein vireä. On siinä äänet. Saako näitä YouTubeen kukaan laittaa? Minä. No heitä hyvää.